sitä henkilöä, joka nyt sopisi tämmöiseen, eli jos siellä joku piilottelee, niin on joku syy. Ja toiseksi niin esinettä, joka on tylppä, tommonen lyömäase, aika raskas. Se on ilmeisesti saattaa laivaan kuuluva esinolkeus. Ennen kuin pojat menee heihin, niin mä voin kertoa sen verran. Mun huomatessa se ei ole vielä mennyt maihin, koska mä juttelin jo sullekin siitä tummasta särjestä. Ja tummat vaatteet. Eilenkin hiippasi ihan viimeisenä laivaan. Se on semmoista vähän niinku helmakunnatyötä. Se on ihan mustat vaatteet, aika paska, niinku musta ihan näin. Ja lyhyt tukka. Ja Ilmekin jo sanoi, että se on vähän tommoinen tietysti. Ei oikein mitään sellaisia irtonaisia esineitä. Mitään muuta ei ole jotain. Tämä tai tämä. Nämä esineet. Nämä on Tossakin on veritystä. Hänet on tullut tästä alas. Joo, tästä minäkin toin alas. Jaha, just. Mä oon jatkunut alas sen kaverin tätä kautta ja sit noita kaiteita alas. Just. Tässä on molemmat ollut. Näyttää siitä vai? Täältä. Joo. Siellä. Tyttö oli makupussissa tässä. Ja poika oli tässä. Se oli puolittain koitti ylös siitä. Hän ei päässyt. Ja hänet mä nostin ylös siitä. Ja sitten pojat oli tänne pikkupuolelle, että mä käskin heidän jäädä sen tytön kanssa. Joo. Ja sen jälkeen mä lähdin viemään sitä poikaa alas tosta ja niin hänet sairastunut. Joo. Ei kumpikaan puhuneet mitään. Poika koitti sanoa saksaksi, jota sitä mä en ymmärrä. Joo. Aha. Niin. Se makualusta, sehän oli tuolla. Mikä? Yksi makualusta. Jaha. Tai on siitä ollut, mä en näytä. Joo. Kato, nää oli tässä ja heillä oli makupussit tässä ja kaikki nää. Mut sen jälkeen kun nää oli viety, niin me löydettiin se makualusta tuolta ja sielläkin jotain välitahroa. Kerropas siitä. Se oli 3 ruotsalaispikkupoikaa, yksi tanskalainen. Näitä valtiolaisia. Joo. Nehän juoksee koko yön. Joo. Ne on meillä Joo, ja he juoksi saman tien alas sitten, teki ilmoituksen. Silloin mä tulin ihan välittömästi ylös tänne. Te tulitte ensimmäisenä Joo. henkilökunnasta. Joo. Sitten se makualusta, mitä mä en käsitä, kuin se on siitä tapauksessa tänne joutunut joku tuonut, tai sitten tässä on täytynyt olla joku 3. henkilö. Se makualusta on ollut tässä näin. Ja tässä on tällaisia jälkiä, kato. Jäljellä. Ja mä en ymmärrä, mä en saa kuvaa, että se kuuluu samaan tapaukseen. Ja se oli ihan verinen sekin, mutta sehän näkee kokeissa, mitä veritahdella sanoo. Onko näistä verijäljistä tuon tekniikalle kerrottu? Olen sanonut. Jaha, selvä. Joo. Se oli tässä ja ei huomattu, että sitten poliisi on nää kuuluu pystyyn. Helikopteritakin lasketaan alas. Näkkärit sanoi sit vastaan, niin sit vasta mä rupesin katsoo sitä. Täälläkään ei ole mitään sellaista irtonaista esinettä, jonka voisi irrottaa käteensä. Ja... Ei, onko näitä tuolia? Niin, niitä kansituolia. Kansituolia. Näissä molemmissa laatikoissa kansituolia. Onko ne tutkittu? Onko? On. Me ollaan katsottu eikä löydetty mitään näistä. Jaha.